Hei, tervetuloa Alona TVn pariin. Me ollaan tänään Pietarissa jääkiekon MM-kisoissa. Suomen jääkiekon maajoukkue viettää vapaa päivää todella ansaittua eilisen upean Slovakian pelin jälkeen. Ja mulla on tässä vieraana Aleksander Sassa Barkov. Kiitos kun tulit tähän. Sä oot syntynyt Suomessa ja sä oot asunut Suomessa lapsuuden, mutta sulla on venäläistä taustaa niin kuin mullakin. Miten sä koet nyt pelaamisen täällä Venäjällä Suomen maajoukkueessa? No joo, on se aika nätti, että kuitenkin Venäjä on mun toinen maa, vaikka en ole ikinä asunut täällä, mutta silti kuitenkin tuntuu siltä, että on vähän niin kuin kotona ja että on kaikki ihmiset ymmärillä puhuu sitä kieltä, mitä mä ymmärrän ja kuitenkin jääkiekkoa täällä pelataan, niin en ole vielä Venäjä vastaan täällä pelannut, mutta totta kai se olisi ihan mukava kokea sekin. Niin. Miten te vietätte teidän vapaa-päivät täällä? Että nyt eilen oli se Slovakia-peli, huomenna on Kanadan peli. Niin mitä te teette vapaa-päivänä? No, hallilla on yleensä jää, että sinne saa mennä jos haluaa. Joskus ohjattu ja tänään on vapaaehtoinen, että ajattelin siellä käydä, että ei tässä oikein muuta tekemistä ole. Ja muuten vaan vähän lepäillä, että ladataan akkuja huomiseen. En tiedä. En mä tuo keskustassa ole hirveästi käynyt, mutta ihan nätti kaupunki on kyllä. Mikä olisi semmoinen mieleenpainuvin neuvo, mitä sä oot sun isältä saanut? No niin, tulee joka päivä, varsinkin ton niinku jääkiekon suhteen. Joka pelissä on jotain tehnyt väärin. Onko sen takia sä et ole koskaan oikein semmoinen, niinku, en mä sanoisi, että tyytyväinen, mutta aina sä niinku vaadit parempaa, että vaikka sä olisit tehnyt kuinka hyvin ja sulta kysytään siitä, niin aina sä sanot, no, vähän sellainen, että no se meni ihan ok. Tuntuu siltä, että tietysti vaikka olisikin joku hyvä peli, mutta sieltä löytyy niitä juttuja, mitä voisi parantaa ja sen takia tuntuukin, että sen takia tulee sitä kehitystä, että tietää, että aina voi parantaa ja kun menee seuraavaan peliin, niin ei ole sitä fiilistä, että ei tässä voi enää mitään parantaa, että mähän on ihan huippu. Missä sä näet itse asiassa 5 vuoden päästä? NHL:ssä ja toivottavasti yhtä pitkällä kuin Lehterä ja Jori nyt. Tuleeko sulla koskaan semmosia hetkiä, milloin sä olisit niin kuin epävarma ja tulisi semmosia päiviä, että ei vitsi, että ei tästä tule mitään? Ja jos semmosia tulee, niin miten sä saat itse taas sille niin kuin, tai pois siitä negatiivisesta tilasta? No, sanon vaikka suoraan, että eilen oli vähän semmonen siinä päiväunien jälkeen oli semmoinen aika uninen olo, että ei oikein saanut mitenkään itteeni hereille. Ja eka erä oli vähän semmoinen tahme, että tietysti kyllä siihen joku onnistuminen vaaditaan tai joku hyvä vaihto tai joku semmoinen. Että siinä tokan erän lopussa tuli pari hyvää vaihtoa meidän ketjulla ja kolmas erä oli josta ihan hyvää pelaamista. Siihen tarvii semmoisen hyvän hetken tai hyvän onnistumisen. Mutta se ei se tule niinku tosta vaan, että sen eteen pitää tehdä hommia ja pitää yrittää ja pitää niinku voittaa se huono fiilis. Kuvaile seuraavia henkilöitä 3 sanalla. Patrik Laine. Hauska. Maalintekijä ja tähti. Sitten Ville Nieminen. Kans aika hauska ja isähahmo ja Stanley Cup. Stanley Cup. Sitten viimeinen Aleksander Sassa Barkov, sinä itse. No, niin. Rauhallinen, hiljainen. Kai mäkin olen jonkun verran hauska. Mun on pakko kysyä, kun ollaan Pietarissa jääkiekon MM-kisat ja Suomen fanit laulaa Saravon Pekka, ootteko kuullut jäälle asti? Kyllä me ollaan kuullut, että aika hyvin on kannustanut meitä ja varsinkin toi Saravon Peksi biisi, niin kyllä se sytyttää. Mitä mieltä te olette, niin kun, ootteko te niin kun, naurattaako se teitä vai miten te otatte sen, kun siellä rupeaa Saravon Pekka kuulumaan? Niin, tulee vähän semmoinen vapautunut fiilis, että fanit nauttii hommasta ja se tuo meillekin sitä itseluottamusta, että ei tässä, tämä on kuitenkin vain jääkiekkoa, mutta kyllä tässä aika
isoista jutuista pelataan, että kyllä tässä pystyy nauttimaan ja hyvä, että fanitkin nauttii, että se on meillä aika tärkeä juttu. Jännittääkö huominen peli vai miten valmistaudut siihen? Ihan samalla kuin aikaisempiinkin peleihin, että tietysti varmasti tulee kovin peli tässä tämän turnauksen aikana tähän asti ja samalla lailla vaan, että kyllä me näitä kovia pelejä ollaan ennenkin pelattu ja varmasti ollaan valmiita heti alusta asti. Joo, mä päästän sut nyt lähteä treenaille. Kiitos kaikille katsojille seurasta ja toivotetaan Suomen maajoukkueelle tsemppiä huomiseen peliin. No niin, kiitos. Onneen. Kiitos. Miten päättyy huominen peli? Me voitetaan henkeä vielä lukemia. Ehkä on lukemia, mutta voitetaan. Jatko ihan rankkareista sä pistit sisään. Se ratkaiseva. Saako voittaa ihan... Ilman rankkareita. Saako voittaa ilman rankkareita? Saa voittaa ilman rankkareita, mutta mun veikkaus oli se, että se on tiukka matsi ja Suomi, me voitetaan kyllä ja Parkkovi pistää pikkusen nätin kisuttelun sisään. Saa ne. Huomenna jännitetään. Mua jännittää tosi paljon. Mä veikkaan, että... Ei vitsi, mä voin veikata mitään, kunhan voitatte. Mitä muuta ei tarvitse tehdä? Niin, en mä käsittää tulossa. Tiedän, että voitetaan. Hyvä. Sitten pari syöttöpistettä. Vähintään aina pitää. Laine pari maalia. Laineille pari one-timeria siihen. Yes. Mut sä lähetin treenaamaan. Joo, mä lähetin. Kiitos teillä todella paljon. Kiitos paljon. Kiitos.